Joko sä pääsit ne paskapantat? Nyt vetää kuuraat ne heti ja mä tuun lenkiltä, niin mä tarkistan ne. Ja jos mä näen yhdenkin paskavana, niin mä pottin sut turvoksi. Pääs! Se alkaa. Sä turppakin. Perkele, on mitään tehdä kunnolla. Nyt leitää heti keitä mulla 5 minuutin muna. Vauhtia sitä nyt. Vauhtia, mä menen. Päivänäytöksen aika. Hei, jos jätettäis väliin, kun ei täällä kukaan ole. Mitä väliäkö jumalauta jätetä? Hei, isä, ihan tosi. Ihan tosi. Vai rupet sä pilttää? Iso mies. Noniin. Ja sitten turpa kiinni ja vauhtia. Täppäsi, aloita sinä mennä sun perässä. Minä olen... Ääneen! Jumalauta! Minä olen paha punanahka. Minä viedä sinulta munanahka. Mauri! Missä sä olet? Mauri! Missä helvetissä sä oot ollut? Mä huutanut sua tuntitolkulla. Mauri, et sä viittis vähän auttaa. Kato, kun tuli vähän liikaa tätä rautaa. Tuu tähän mun päälle ja nosta tästä keskeltä. Mauri! Saatanan pässi, mihin sä menet? Saatanan molopää! Tämä mä vielä kostan! Perkelee silloin, Aivo! Uskotta mulle! Sydäntinä kuoret nyt jo murtuu. Pesitkö sä kätes? Pesitkö sä kätes? Ota se ylös.
Sä muuten syöt sen sitten. Ota! Satana munapää! Älä äijä jauho paskaa. Kuule systeri. Nyt on asia niin, että kuule Latte on ollut niin kauan vainaa jo, että kohta kaikki tää on kuule laillisesti mun. Harva meistä on rautaa, niin moni tai puossaa. Moni on vilaan oppinut, ei ole toimen tulemaan. Minä taivu en koskaan, tahdon vain yrittää. Ja kaiken sen mikä pitää, mä päätän sen mulle myös jää. Nåja, här är din döda fars testament. Hans sista önskan. Ska jag läsa upp det för dig eller vill du läsa det själv? Kuule Mauri, niin kuin tiedät, niin mä en ole koskaan ollut mikään erityinen kynämies. Joten mä menen nyt suoraan asiaan enkä lässyttele mitään turhanpäiväisiä. Nyt istut suorassa siinä, äläkä hymyilläkö joku helvetin idiootti. Se on sun isäs nyt, kun puhuu täältä haudan takaa. Mä tiedän, Mauri, että sä olet odottanut tätä hetkeä jo vuosia. Mutta sä saat nyt vieläkin odottaa hetken ja kuunnella, mitä mulla on sulle oikein sanottavaa. Sä olet tuottanut mulle pelkkää harmia koko ikäs. Ja mä olenkin tullut siihen johtopäätökseen, että multa taisi päästä pari tippaa kusta joukkoon silloin aikoinaan, kun mä sua kännypäissäni tein. Ja näin ollen vanha sanonta, veri on vettä sakeampaa ei pidäkään meidän kohdalla. Eli sä et tuu saamaan multa penniäkään. Kuulitko? Et penniäkään. Koko leirintäalue tontteineen päivinen menee mun kotipaikkani Juupajoen hiihtoseuralle. Joten sä voit mun puolestani haistaa vaikka pitkän paskan. No, molopää. Joko hymy hyytyi. Taisit luulla, että vanha Late on pehmennyt vuosien saatossa, mutta siinä sä kyllä erehtyit. Kyllä mussa aina sen verran miestä on, että mä tollasen räkänokan päihitän. Vaikka sitten perkelee vielä haudasta käsin. Isäsi, Lauri. Ajatteli jumalauta! Mä väännän multa paskat housuille! Saatana, sinä!